Jeremy Spencer ei tullut enää takaisin. Ei alun perinkään halunnut lähteä pahaan elleihin. Hän katosi kesken Amerikan kiertueen. Alakaupungilta häntä lähdettiin etsimään. Jerry oli tutustunut kristillisiin saarnaajiin. Ja kävi ilmi, että hän oli nyt lahkolainen, liittynyt kulttiin nimeltään Children of God. Oli siis turhaa odottaa häntä illalla soittamaan. Fleetwood Mac, Fleetwood Mac, kuulin jo albatrossin lähteneen. Daniel Kirwan oli vasta lapsonen, kun Peter Green pyysi hänet mukaan. Danny suhtautui vakavasti laulun tekemiseen, kun hän soitti kyynellä liikenteeseen. Suksensa hän kuitenkin voiteli viinalla, ja nehän sitten menivät toisten kanssa ristiin. Eikään saapunut Rock'n'Roll Hall of Fame gaala-iltaan. Hän kuoli viime kesäkuussa keuhkokuumeeseen. Sai illalla puhelun. Mik täällä moi, annoin Westonille kenkään. Kiertue päättyy tähän, ja mä lähden pingviinin miehen ja Perfectin kanssa rypiskelemään. Cliff ajatteli, että ei saatana. Jotakin on tehtävä managerin ominaisuudessa. Hän rekrytoi uudet jäsenet ja laittoi heidät laivaan. Teidän nimi on Fleetwood Mac ja siinä nuotit on.